Tervehdys. Ampuja meni ei keskity yksistään tuohon moottorin kunnostamiseen. Eilen vein tuonne Iisalammeen korjattavaksi tämä taso. Tässä on semmonen, mikäpä taso tämä lie, se kääntyy tänne ylös aina. Tämä oli hirveen laho. Niin tämä vei eilen Iisalammeen korjattavaksi. Niin siellä tekevät uuden. Niin on siltäkin osin tämä kunnossa. Tässä osiolla on tarkoitus, ei ole tarkoitus, vaan tehdään tämä traktorin etuosa kiinnitetty tähän runkoon. Ja muutakin varmaan tehdään. Pannaan se öljypumppukin paikalle ja se tiiviste. Kaikki näkyy, että minä sen tiiviste olen laittanut. Ei sieltä ole öljylle vuskupaikka. Tullu hyvät paineet. Ei kun vaan ruvetaan tekemään. Yhdessä. Ja kommentoijat on tarkkana, että mikä mennöö sutti, niin se korjataan. Kiitoksia vaan kommentoijille jona etukäteen. Seuraava työvaihe on minä ajaa tämän traktorin tuohon rungon yhteyteen. Nyt liitetään traktori tähän etupyörät tähän runkokompleksiin. Katsotaan miten onnistuu. Nyt minä rupean ajamaan. Mulla on ainakin hyvä lehto. Otetaan se pois tuo puukapulla tuolta. Jäi tuonne liinan välillä. Nyt se nähdään. Annetaan olla vielä. No enpä kyllä se siinä pysy. Nyt vaan minä tällä oppion tällä voimakoneella. Kompleksia. Pitää tuonne. Pitäis vähän tuonne päin menee. Ne on vähän kääntynyt. Mitenkä minä saan sitä kannettua. Jolla pitää minun kannella tätä. Pitää kääntää vähän toiseen aseen. Minäpä koitan kammella sitä. Seuraavaksi siirrytään tätä nokkoa vähän tänne sivuun, kun ei ole ihan kohikkain. No niin, nyt se on ilmassa. Ei noita paljon. Mä enkö liikku? Tutkitaan tilalla. Tuotaisi olla aika hyvästi. Nyt minä lasken tämän alas. Niin. Nyt nostan tuolta etupäästä. Nyt nostan tästä. Tästä nostan nyt. Mitenkäs nyt käy? Katsotaan tarkasti. Pikkusen on sivussa. Työnnettä. Sinnepä lätkä. Lätkä on kukin tuolla. Missä on ne tukireet? Pitää katsoa tarkasti.
lampun kanssa. Onko se tuo? Aika lähellä. Panna tuo valottamaan. Aika lähellä. En ruppee noita. Nyt on aika lähellä. Nyt se osuu tuohon tältä puolen tuohon ohjuritappiin. Se on jo ohjuritapissa. Tuosta näkyy tässä ohjuritapissa. Nostetaan tällä hallitunkilla tätä notkoa ylemmäksi. Niin silloin minä pystyn sitä siirtämään tuossa sivusuunnassa. Nyt minä siirrän sivusuunnassa. Jopa mä en. Vai eikö mä? Mä nostan. Nyt tämä näyttää, että tämä on ihan oikeasti menossa tuohon paikalle. Minun pitää nostaa tätä traktorunkoa ylemmäksi. Silloin se männy, kun tätä nostaa ylemmäksi. Ja tämän ankkuroin tähän. Että tämä pääse perään. Silloin männy hyvä. Tässä näkyy tämä tilanne konkreettisesti. Minun pitää tätä traktorin takarunkoa nostaa ylemmäs, niin silloin se tuo rakotusta pienennä. Ja siis se männy paikalla. Nyt olisi aika lähellä tuo rako tältä puolelta. Nyt minun pitää tuonne eteenpäin sitä työntää jollakin kangella, että se pysyy tuossa. Vai voisikohan jo uskaa tuon ruuvin laittaa yhden siihen varmistuksessa. Niin minä tiedän, ruuvinpaa jo vetämään. Ei karkko. Minusta on aika pienet tämä runkopurkki. Vaan tässähän nämä on ollut. Ei sovi tuo minun avaan. Lähtekö tämä vetämään? Lähti vetämään. Siitä vaan paan kiinni ensimmäisen. Nythän tämä on tässä liitetty. En ole vielä momenttiin kivinä. Yksi pitempi pultti jäi. Vielä tuohon samassa laatikossa oli, niin pitää minun tutkia, että tullaanko se tänne ylös sitten tuohon koppaan vai kun tässä oli vain kolme kummalla puolella, niin nyt se on siinä paikallaan. Momenttiin vielä vetää sen. Laitetaan nämä ruuvit 120. Juuttoni, tai kiloponttia. Ihan kumpuuko voi halutaan käyttää. Sattaan kahteen. Oho. Sattaan kahteen. 10. Onko mulla liian pieni hylsy? Tai liian iso hylsy taitaa. Kun mä en oo nyrjähtää. Kumma kun näyttitte vähän nyrjähtää tuo. Onko se jo niin kuluna tuu mutter? Otetaanpa uudestaan. Sattaa 20. Tämä hiilipainelaake se pitää muistaa laittaa. Mä enäs unehtua. Piti ottaa tuo oli jo ruuvia laittamassa, niin muistin, että tämä hiilipaine laakeri tullut tähän väliin.
Vai eikö se sovi tästä menemään nyt? Ei taida sopii. Paine hiili tänne, ettei se unohdu. Se jos unohtuu, niin joutuu uudestaan, jotta korjaamaan. Nyt se on siellä. Niin kun vaan oppelemaan, miten se käy. Näin, tässähän tuu käymä. Tässä oli tämä toinen ruuvi. Vähän tuu jenga särkynä tuosta. Minun pitää tätä viilalla viilata, että saan tämän mutterin vetämään. Ei ruvena vetämään. Tämä on erikois kova ruuvi, että mutteri ja tiheillä kierteillä. Ja tässä kappaleessa on kanssa kierteet. Muuten tämä olisi nyt tämä voimalinja tässä valaamis. Tämä pitää tämä mutteri korjata. Nyt sain tämän viilalla tätä päätä työstin, niin nyt männöi tämä mutteri tähän. Ja nyt laitan tänne tämän mutterin, niin se on tämän voimalinjan kuntoon. Nyt sain tämän voimalinjan tähän valaammiksi. Siihen minä laitan ruuvit. Näin yksinkertainen tämä on tämä voimalinja tässä. Tässä kohti katkia ja tuolla on se kytkin. Kytkisysteemit. Seuraavaksi laitetaan tämä koppa tähän päälle. Ja tässä on tämä kytkimen akseli. Tämä on vähän ongelmallinen, kun ei ole tuota paikkaa tälle kiinni. Se on tuossa kansilevyssä se paikka. Se pitää sen avulla työntää tuonne kauemmaksi. Tässä on tämä kansilevy, niin se tuo akseli tullaa tähän kolloon. Niin se sitten vasta asettuu paikallaan, kun tämä kans on pantu. Pitää panna vaseliinia näihin. Kyllähän tuo luijo raattoa tuntuu oloa. No nyt se pitää saada tuonne mänemmäs. Tuokin vähän on tiellä tuossa tuo poli. No ei tuo ennen. Aika painava on tämä. No nyt laittaa mänemmäs. Nyt tämä taas männä siinä paikalla. Kyllä minä luulen, että se on se. Ja tuo kytki akseliin on varmaan tarkistettava. Tästä näkyy, että se on tuo jo paikalla, kun tämä vastusta. Hyvinhän tämä näytti minulta onnistuvan tämä kannen laittaminen. Nyt on hyvä nuo ruuvit panna paikalla. Kansiruvit minä laitan 50 juutunniin. Pitäisi niihin kyllä pysyä. Ei näitä uskalla mennä vetelemään ihan mielettömästi, että suunnilleen mikä on aina ollut noissa muissa, niin suhteessa laitan. Tässä tuli tämä kytkinjousikin hyvästi laitettua, ei purkautunut, kun mä vastustan näin. Semmän hyvästi. Täältä tätä vähän lyhensin, niin se männöi nyt hyvästi paikalle. Muuten tämä olisi pitänyt mennä tänne ensin, mutta tehdään nyt tällä lailla. Tätä vähän mä käännän.
käännettä. Tämä männähän tuli tuoltakin hyvästi. Nyt se on tuolla. Ja kun vaan pannaan ruuvit paikalle. Ruuvia voidaan laittamaan. Ruuvittiin löytyivät ihan ehtimättä, kun olivat samassa paikassa, missä tämä levy. On tota helppo asento, kun on kaikki ruuvit taululla. Pysyyhän siellä. Älä pelottele minua. No niin, sitten otan vaan avuani ja rupeen kiristämään. Panin vaseliiniä näihin kolmeen ruuviin, kun oli niin tiukassa ruostuneet, niin lähtö ainakin seuraavalla kertoo poikkeen. Parein. Nyt vielä kiristän vielä lopullisesti tämä. Sitten on tämäkin kans suljettu. On tämä kyllä aika sotkussa tämä moottori. Kesällä pesee ja maalla. Minä nyt näytän teille kaikille, että minä paan tämän tiivisteen tähän. Enkö minä ole aika mäestä? Nyt se on se tiivisti siellä. Ja nyt paan tämän sitten tähän päälle, niin sinne se jääpi piilo. Olisi siinä tullut aika kömmät, jos minä en olisi tätä huomannut. Tai minä en olisi huomannut mitään höpäissä. Kiitoksia vaan kaikille, kun huomasitte, että tämä puuttuu. Minä kyllä en kun purin, niin siinä ei ollut sitä, mutta nyt kyllä siihen pitää laittaa. Nyt siinä on menossa se. Minä tälle näytän, että minä panen tämän öljypohjan paikalle, että varmasti on tiivisteen laittaa, niin on vähän hankala sieltä alapuolelta tätä asentoa, mutta kyllä tämä tästä männi. No nyt lähti vetämään. Kyllä työ varmaan nyt uskotta, että kyllä minä tämä irti käätin. En kuvo enempää. Nyt tämä öljypohja on kiristetty. En kiristä enää tiukkaa, kun näkyy tuo korkki tiivisti olevan semmoinen, että se antaa periksi. Mutta jos rupeaa vuotamaan, niin pitää sitten kiristää. Uuden tiivisteen niin ostin, niin, mutta en tuota pannu uutta, kun lähti ehyvenä poikke enti, niin panin entisen tiivisteen, onpahan varalta.